ollaan Palander. Ja me päätettiin kutsua läjä mielenkiintoisia suomalaisia viihdepersoonia päiväksi kylään meidän lomahuvilalle Nitsaan. Tervetuloa Nitsaan. Kiitos. Kiitoksia. Ensimmäistä kertaa ollaan vaimon kanssa yhteisen projektin äärellä. Siis, jos lapsia ei lasketa. Oi ei, nyt mä sekoon. No niin, sori, mulla ja mun lompakko. Riina-Maija on meidän perheessä se, joka painaa takki auki. Eikä turhia stressaa. Kalle on meidän perheen kanaimo. Huomenta, kultsi. Mä toin kahvia sulle. Se hyysää ja aikatauluttaa kaikki asiat. Riina-Maija. Joo. Tule. Palaa hermo. Se jopa pakkaa mun matkalaukun, kun me lähdetään reissuun. Kisailu. Oh no. Mä saan päänsäryn aina näistä sun kisailuista. Huippu-urheilija on aina huippu-urheilija. Aina ollaan kisaamassa jostain. Ja aina on pakko voittaa. Mä en hävi koskaan. Mä voitan ylivoimaisesti. Perkele! Nyt lähtee! Tällä kokoonpanolla päivistä ei taatusti tule pitkästyttäviä. Seuraa. Tervetuloa mukaan Riemulomalle! Enää mä oikein oon saanut baarissakaan tyrkyttää itteeni. No tulit sä vähän tälleen. Mitä tykkäätte tuon? Tuohon on tehty musta nuo pakarat. Mä härsin sit putkasta ja mä olin niinku ohjannut liikennettä. Koita lynnikko suoriutuu! Kiitos. Oot sä hot. Mä en tykkää ajaa partaita. Paraiva. Tää on hanurista. Riinis purnaa mulla aina. Miksi on tää sänki? Miksi se voi säilää just niinku joka päivä? Niinku oikeas miehet tekee. Onks ohko, jos mä jätän vaan viikset? Viikset? Ei mitään himoköyriä viikset. Mä en pysty sietää. Kato nyt. No? Ei. Et jätä. Ihan kauhee. Kokeile vähän kielellä. Kokeile vähän kielellä. Kauhella. Tulee voi isä mieleen. Miten se tarkkaili mun? Kato finni, perkele. Miten mä mun mielestä kuvauksen? Mulla on finni. Kuvaukset peruttu tältä päivältä, mulla on finni. Ei mennä mikään. Mitä sä opat päällä? Mitä mä opan päällä? Mitä? Meille tulee tänään vieraksi Koskisen Sauli, eli Sate. Sitten tulee nousee se Niko. Mutta onko se Niko, onko se tumma vaalea, minkä näköinen se, onko se hottis? Ei se ole sun näköinen. Aijaa. Mutta siis Sauli on tosi komea. On ihan äärettömän komea. Ja mua riepoo se, että tänään kun mennään taas vähän jumpalle tuossa tekemään jotain. Tää, mitä toi? Näytä. Pitäisikö noin nenäkarvat vielä sheivaa? Mikä mun anna mun nenäkarvat olla. Ne on mun henkilökohtaiset ongelmat. Ne tulee tosta ongelma. Kokeilepa kielellä lähteä, kun on hyvä. Treppäsä siihen vaan. Ihan vaan kielellä. Mä tuijotan nyt vaan noita nenäkarvoja. Joo, mä hoidan ne kohtuun kaverat lähteä pois. Kiitos. Oot sä hot. Mä oon Kallen tavannut ekaa kertaa varmaan jossain festareilla, mut sitten se teki mun vaimon kanssa semmosen kuntokoulun. Ai niin. Niin sit siellä mäkin olin mukana katsomassa. Niin siellä mä siis niinku juttelin enemmänkin sen kanssa, mut se on niin mainio tyyppi, että mä oikein jännittää, mitä kaikkea se on keksinyt. Mä en oo Riinaa nähnyt kyllä ikinä, mut en mä oo kyllä, mun mielestä mä en oo kyllä Kalleakaan nähnyt. En oo nyt sata varmaa, mut mä luulisin näin. No mä en oo Riinaa tavannut ikinä. Mä oon sitä mieltä, että ranskalaiset on vähän semmosia, että ne ei ainakaan englantia hirveästi puhu. Sopii hampurilaisen kanssa. Kuule Niko, me tultiin just tähän kuuluisalle rantakadulle. Vanhan kaupungin. Kun katsot tonne oikealle puolelle, niin siellä näkyy meri ja ranta. Tosi kiva. Eikö se? Kumpat. Mukaan riittääks yks pullo.
de Perrière. Riinis! Mä oon valmis. Ai niin, mun pitää ottaa joku banaani mukaan. Mulla on hirveä nälkä vielä. Mitä? Joku banaani pitää ottaa mukaan. Mulla on nälkä. Okei. Okay. Siellä on kuka, mä otin kumpa mukaan. Mulla on se pikku... Mikä? No meillä on juttuja. Ai, okei. Okay. Kisailua. Oh no. Kisailua. Ja palkinto. Mä saan päänsäryn aina näistä sun kisailuista. Palkinto. Mennä. Aha, isä tänne. Okei, okay, just saa otin mukaan. Hyvä. Joo, loistaa. Let's go. Oh, pois. Ajatko sä tänne? En. Mä tiedän, että molemmat on ollut Big Brotherissa. Sittenhän Sauli on ollut sen popparin kanssa Adamin kanssa. Että siitä mä vähän tietysti voisin kysästä. Sitten Niko on ollut Skandinavian hankseissa. Mä en tiedä yhtään, minkä näköinen se Niko edes on. Mä en ikinä nähnyt edes valokuvaa siitä. Ja mä en tiedä, kuka se on. Mä en tiedä, tunnistan. Mutta Sauli mä tunnistan. Sen mä tiedän, kun se tulee kadulla vastaan. Että sen mä onneksi sit pongaan sieltä, koska Niko menisi varmaan multa ohi. Että se olisi kauheeta. Hei, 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 se on mun kaveri. Mitä mun pitäisi tehdä tässä? Kohaatte mitä numeroa itsestäsi. Otetaan varmaan joku, en tiedä, joku pullistelu show tai jotain. Mulla on jotenkin vähän niin kuin päästy plösähtää tässä 4 vuoden aikana, kun tuo aktiiviura on loppunut. Niin voi olla, että jatketaan vähän paremmassa kunnossa. Mutta... Ei anneta se häiritä. Sori, mä en tänään avannut sulle ollenkaan. Tänään käy. No hard feeling. Valtava määrä testosteroinia ja komeutta. Oh, kato. Oi, mikä tämä on kuollut tiellä? Kissa. Oi, vittu suolet pitkin poikki. Mä en onneksi nähnyt sitä. Etkö? Mun mielestä näytti vaan, että se otti ehkä aurinkoa. Nämähän on niinku oikeita julkiksi. Joo, mua nimenomaan. Se on mua kiinnostaa kanssa, siis... että miten sä elätät itsesi sillä, että sä olet julkis. Julkis. Sitten sä oot vaan... Sä oot vaan julkis tavallaan, tiedäks sä, että se, siis... Jotta että ne saa elantoa, niin pitää tyrkyttää itsensä julkisuuteen. Niin onks se sit niinku tyrkyttävistä? Miten? Mä en vois ikinä... Musta tuntuu ihan kauhealta tyrkyttää itseä. Sanoa, että hei, että mä niinku... En mä tiedä. Kato, kun ihan on näköistä. Enhän mä oikin osannut baarissakaan tyrkyttää itseäni edelleen sulle. No tulit sä vähän tälleen, how you doing? Tuli tissin tänään. Pannaas toi kamera kiinni, ei tässä varmaan tuu enää mitään. Jaa, poikki. Bonjour. Bonjour. Ça va? On niin iloisia aina noin ranskalaisesti. Ollaanko me hei myöhässä? Ollaan aina fumaassa. Hyvä pakarat tuolla jatkella. Siis se on patsaa. Ihan sun näköinen mun mielestä jotenkin. Jännittääkö? Ei mua jännitä koskaan. Mä oon jännitykseni jännittänyt elämäni aikana. Missä ne on? Ai saatana! Oho. Perkele oli tehnyt tuohon tuollaisen möyden. Kommari oli tehnyt wow. Aika tyylikkäinä, Niko. Hei! Hei, moikka Sauli. Moikka. Hauska tavata. Hauska tavata. Kalle on tavannut paljon, muuten sua ikinä. Paljon. Nyt tuohon moikka. Ja festareilla kerran. Asutteko te nyt täällä? Me asutaan joka puolella. Sitten niin. Ihmettelin, kun eikö teillä ole Espanjassa? Joo. Joo. Niin, siellä me ollaan. Mä asuin Monacossa 12 vuotta, Reini oli 1,5 vuotta siellä. Siis mä en ole ikinä ollut Nitsassa, enkä Monacossa, enkä Cannesissakaan missään, että tää on mulle niinku ihan uusi mesta. Sauli menettää Nitsassa. Miten tätä kaikki ilo irti? Niin, todellakin. Onko teillä nälkä? Ihan hirveen. Sama. Ihan hirveen. Okei, mutta sitten me mennään hei lounaalle. Mitä tykkäätte tuohon? Tuohon on tehty mustanolla pakarassa. Mä otin siitä. Ei, kuuntele. Niko oli äsken täällä Kallesta tehty patsas. Ja sen takia me haluttiin tuoda teidät tähän. Kallen entiset pakarat ei ole enää jäljellä. Kyllä ne on. Mä näkö ihailin niitä jo aamulla. Lähetään. Tuohon suuntaan. Mennään syömään. Mahtavaa saada tätä tänne hei. Ihan helkati siisti. No onks tää semmonen niinku kivoin paikka, mistä ootte asunut? Kyllähän se torni on kuitenkin aina. Mä haluaisin mennä Tornioon, mutta Älä nurruja. Onks tää nyt se kuuluisa, mikä tää oli, Kukkatori? Tää on nyt se Kukkatori.
Tässä on se kyllä nyt kala eikä kukka. Ihan niin kuin, ihan puhdas. Eikä se ole minä myöskään. Mut onhan nää, kattokaa, nää on aika hienon näköisiä. Siinä. Mennäänkö, tykkäättekö te viineistä yhtä? Tykkää. Se on vaan nyt näin, että kaikki viini menee, mikä on tarjottu. Tämä on semmosen mun näköinen liike. Oh. No mun mielestä toi äijä on ihan sun näköinen. Ai hän. Niin katsotaan, jos sä menet vieraan seisoon, niin mun mielestä oot ihan bismallinen tän. Sillä on samanlainen kokka kuin sulla. Oo, on, on, on. Yhden näköisesti saadaan silmiä pistellä. Anna, saadaan kuva. Tässä haisee Mari. Niin vähän haisee. Mä en koskaan polttanut. Sekä hussupaa. Aikamoiset silmäpussit oli muuten just Suomessa. Ummalla. Meillä on vähän, joo. Nää on paljon paremman näköisiä, nää nuoremmat. Provenzanaalohan on nimenomaan tunnettu vetisistä roseviineistä, jotka on ihan sikahyviä. Roseviini kylmänä jäissä, että se on niinku tän alueen niinku... Mä tiedän sen, että kun Saulin kanssa me saadaan pullo, niin me katsotaan eka näin. No, sit me katsotaan näin. Ah, 13 prosenttia. No, se on se prosenttia. Odotukset on niinku... Mä en tiedä, mitä mä ootan tältä päivältä. Et niinku, musta on vaan niinku kiva olla ja nähdä ja tutustua Kalleen ja Riina. Bonjour, est-ce que vous êtes nous aider à pour choisir un bon rosé? Alors le rosé de Provence, comment dire, c'est bon. Deux tiers des rosés au monde sont produits en Provence. Quand on arrive ici, il fait souvent chaud, donc on va manger différemment, on va manger plus léger. Et c'est vrai qu'on ne peut pas comparer un rosé à un grand rouge, à un Châteauneuf du Pape. Moi je tente d'être dans une bonne rosé, c'est l'autre, c'est ça. C'est un peu romantique. Ja sitten oltiin tossa vähän, sai maistella viiniä. Tämä oli aika tommoista niinku, mitä mä ehkä kuvittelinkin, että Ranskassa on. Tää on hyvä. Ja tässä ihan eri tuokset. Tää ei oo semmonen kitkerä, ei tullu sitä semmoista, tiedätkö sä? Mä tykkään enemmän tosta minylistä. Joo. Sä olette shottina. Kalle ei oo itse asiassa hirveesti kertonut, miten päivä etenee. Jotain fyysistä tehdään, jotain pientä. Nautitaan hyvistä ruuista, muun muassa nyt mennään syömään, mikä sopii, mulla on ihan kiljuva nälkä. Ja en tiedä, mutta siis toisaalta me ollaan nyt vieraana täällä, niin ei mun tarvi ajatella. Au revoir! Au revoir. Lähetään! Sanotaan niinku ranskalaista, että vamos! Bonjour. Oui. Bonjour. Mihin istutaan? Alkaa lähteä tää Ranska, huomaatko? Joo, joo, joo. Tulee jo jotenkin vielä, että voisi ottaa vielä yhdellä. Mennäänkö ristiin? Eli meissä. Tuuks se tähän vai? Mä tuun tänne. Siis miten mennään? Voinko mä istahtaa tähän? Istu. Ladies and gentlemen, you have our menu here. Great. It's French only, I'm sorry, I don't have the English version yet. Mut hei, mun on oikeesti pakko sanoa, niin... Munkin on pakko sanoa, sokasta on kulmakarvat yhteen. Niin mä kuulin. Kasvaaks mulla? Ei kasva. Ai kiitos. Mut hei, kertokaa vähän, miten te olette toisinne tutustunut? Mehän tutustuttiin siellä Big Brother -talossa. Joo, vaan 2006-2007. Herra jumala sitkin mun kehoja. Eli se oli silloin, kun sä olit siellä... Sä voitit sen silloin. Niin voitin. Joo, siellä me ystävystyttiin siellä talossa sitten. Ja niinku siitä asti ollaan kyllä niinku oltu, voi sanoa, niinku, että jos ei päivittäin, niin viikoittain tekemisissä. Se oli niin hauska, kun kaikki aina sanoi, että tämän jälkeen sitten pidetään yhteyttä, niin ei kukaan näe enää. Kaikki palaa kato omaa elämää. Mutta sitten niinku, kyllä meillä on ollut silleen, että... 10 vuotta kumminkin sitä on tunnettu, niin että siihenkin on mahtunut aika paljon. Tää kuullaan. Niin. Tää kuullaan. On se koskaan ollut välirikkoa? Ei. Itse meillä on ikin tapeltu. Se joskus humalassa sanoo. Niin. Niin vähän semmoista. Sä joskus pelastit. Ei, mutta eihän se ollut mikään meidän tappelu. Sä pelastit joskus. Minä pelastin tai joskus joku, se baaritappelusta. Joku yritti mun päälle käydä, mutta sä sit jotenkin. Sä sit hakkasit sen. Oliko tää opetuksessa? Mä noin opetuksessa, kun mä joudin poliisilaitokselle. Mä joudin sen jälkeen, mä olin kuulostunut aikaa. Mä olin silleen, että no onpas nyt, että mä niinku autan. Sen jälkeen mä ajattelin, että mä en kyllä auta Saulia enää, koska pretty good. Good, right? Ja sen jälkeen joutunutkin 2 kertaa putkaan. Niin. Mä Arja Korisevan kaverin vähän shotteja liikaa ja en tiedä mitä Arjalle tapahtui, mutta niin, mä häräsin sit putkasta ja sit mä kysyin poliiseille, että mitä mä oon tehnyt, niin mä olin niinku
ohjannut liikennettä ja lähtenyt poliiseen karkuun. Ja toisen kerran mä olin silloin, kun Adam oli eka kertaa Suomessa, niin totta, sen kanssa lähdettiin vähän baariin, niin sitten herättiin putkasta. Muuthan laitettiin sitten yhdessä. Ei, kato yhdessä. Mut kato, kun ulkomaalaista vielä suoraan Pasillaan, mut liputettiin matkan varrella kisahallille. Vielä erotettiinkin. Niin. Seuraavan päivänähän oli jouluaatto, niin sitten mentiin meidän porukoille sinne. Kaikki ihan hyvää ja rauhallista joulua. Ihan papin poikana siellä. Häntä kohdalla ihan silleen, hyvää joulua. Tervetuloa. Hei, kiitos. Tervetuloa. Kiva, että olitte. Todellakin. Kiva, kun kutsuitte. Mä keskeytän tähän sen verran. Kalle, on kuullut, että oot kova Tappara-fani. Pitääkö huulut paikkansa? Mitä? Yes. Siis. Muuta on Nikon teille molemmille, mutta mä toin teille Tappara-huulut. Yes. Ja itse asiassa niinku, tässä on vähän meidän faija vielä mukana, kun se on kova Tappara-mies. Sitten se oli, että Kalle pitää saada Tappara-huulut. Tapparaa perästä. Kaikki muut tulee kaukaa perästä. Kiitos. Niin. Mitä tarkoittaa, kun te olette molemmat periaatteessa tämmösiä tosi TV-tähtiä? Tai niinku, te olette tulleet julkisuuteen tosi TV:n kautta, eiks vaan? Niin, molemmat. Se olette oikeita julkkiksia, koska niin. Joku sanoo mulle, että niin, miltä tuntuu Kallella julkis? Niin mä sanon, että mä oon julkis, koska mä oon tullut urheilun kautta. Mun on pakko olla siellä. Tehän elätte sille. Tehän elätte medialla. Mutta tommosia niinku asioita jotenkin ajattele vaan. Tai siis silleen, että sitä on vaan tehty niinku julkista työtä, mitä sit ihmiset jollain tavalla niinku... Se on kaikki periaatteessa, mitä me tehdään, niin nehän on jollain tavalla sitä, että jotkut saattaa tuntea. Mutta on silleen niinku, että mitä sit niinku tää ulkonäkö tässä nyt niinku tarkoittaa? Elikkä sähän oot hemmetin komea. Ihan sairaan komea kunni. No mä katoin aamulla. Tiedätkö mitä tapahtui? Rinnis oli meikissä ja meikäläinen alkoi katsoa susta kuvia. Mä haustan, panin Googleen. Sit se katto. Ei jumalautari, niin aivan paniikissa juoksin sinne, että sä tuut niin rakastuun tähän jätkään, että on niin hyvän näköinen. Jopa mäkin pystyn sen näkemään. Joo. Säkin rakastuit. Harmi, että sä et ole vetelä, koska meistä tulisi pari. Siis se olisi niinku aivan kiveen kirjoitettu. Mutta tota, ihan hyvä juttu tietysti. Ai mitä, onko ollut? No on tietenkin ollut. Ei kun vielä. Eikä. Enkä se silloin vielä. Kalle, mä kiinnostan aina. Onko ollut sellaisia kännisekoilusutinoitakin, mutta tota, ei puhuta niistä nyt. Ainakin meistä voit olla tosi hyvät ystävät. Ei se riitä mulle ikinä. Aha, niin justiin. No. Menet sä eroon tämän jätkän takia musta. Kato nyt vielä. Siihen sit joutuu vetää... Mä tykkään blondeessa. Siihen sit joutuu vetää aika niinku kovan humalan päällä. Täällä on kuule Chateau Le Blanc. Ei ole ongelma, mä hukutan sut viiniin. Kaivaa sut sieltä sitten. Joku viini kyllä. Nyt Sauli, mennään. Marinoit mut siellä niin. Joo. Tosi, yes. Mut te ootte ollu pitkään, jos 10 vuotta naimisissa. Joo. Me ollaan tämmösiä. 9 vuotta naimisissa. Murui. Missä te tapasitte? Me tavattiin Rukalla. Mä olin siellä duunissa silloin. Sä olit laskeen vai? Joo. Meillä meni aika monta vuotta ennen kuin me edes laskettiin yhdessä. Rinnamaja on siis. En mä ole ikinä nähnyt Kalleen kilpailevan esimerkiksi. Et ole nähnyt? Ei yhtään kisaa livenä nähnyt. Ai jaa. Oli helvetin hieno tulla aina kotireissusta, kun olisit tiennyt, että meikäläinen tulee joku pokaalin kanssa. Ai onko se voittanut mukaan? Ei siis, mä oon sanonut kaikille, että niinku, hey, come on, että niinku, et onks, eihän, jos oot seurustelet jonkun ihmisen kanssa, niin meneekö sen duuniin? Niin. Meneekö sinne markkinointifirman toimistoon aamulla sille, hei jätkät, onks hyvä meininki? Hei, tänään tehdä duuniin. Meillä oli tosi tiukat säännöt, meillä ei... Kukaan ei tuo. Valmentaja sanoo, että minä en tuo vaimoni reissuun. Niin kukaan urheilijastakaan ei tuo. Me ei no mitäs se, kun mun vaimo on fitnessurheilija ja mä käyn joka päivä salilla, joka on hänen toimistaan. Nainen, joka urheilee ja sä oot sun mies, on ihan eri asia. Kun mies urheilee, niin naiset ei siihen tuu pyörän jalkuun. En saa vaan se, että miten se... Mutta se on teidän tyyliä näin ja se toimi teille. Ja jos teillä on kumminkin tommoset säännöt siellä ja näin... Mua kävi kerran. Mä koskais kysynyt, mä koskais halunnut. Kerran Itävallassa Oda-Sofia oli syntynyt jo ja mä olin Itävallassa kisoissa Slarmingissa iltakisa.
jotka meillä on niinku yksi, kaksi kisaa vuodessa siltä, soittaa mulle ensimmäisen kierroksen jälkeen, mä johdin sitä kisaa. Missä sä oot? Mä oon täällä Itävallassa. Kisat. Jaha, ajatte kisat vai? Joo, että Slarmingin iltapujo on tullut vittu iso kisa, mitä meillä on 60 000 ihmistä puhutaan. Valmistautunut, meidän kestänyt. Joo, vahingossa mä en vastannut koskaan puhelimeen. Ne otin vaan, että liini soittaa, että onko sillä joku hätä. Menikö sulle ihan pasmat sekä? Ei, mutta mun mielestä oli helkätin hienoa vaan niinku se, että et, ei se seurannut niin paljon. Ei se tiennyt, että mulla oli kisat. Joka oli mahtavaa mulle, kun mä pääsin sieltä urheiluhommasta pois kotiin. Ihan eri maailma. Ei puhuttu yhtään urheilusta. Se oli niin perkele rentouttavaa. Mä sen irti. Mutta siis tämmösiä tapaksi tähän alkuun kaikille. Joo. Tätönen, fadu. Great. Bon appétit, kun nyt iskekääs kiinni. Kiitos. Kova nälkä. Kiitos. Sairaan hyvää tää oli. Tätä syödään täällä joka paikassa. Ai joo. Mulla on jokaisella mikki korvassa. Hei, selfie tekku. Ai niin, niillä on niinku noin korvanapet, joo. Ja. Niin, toi nainen, kato, kävelee edessä ja se kertoo koko ajan, mitä tapahtuu. Tämmöiset meillä olisi Saulinkaan pitänyt olla siellä Turkissa, kun me oltiin matkaoppaan. Hei, kiitos Lohan. Nyt tapahtuu kaikennäköistä siistiä. Turkoosiksi on vetänyt. Se on toi pohjakivi, mikä tekee sen värin. Tää ei oo hiekkaranta. Siis toi ei oo klooria. Mistä tulee? Ei, tää on nyt kalkkikive. Ota, mä otan tähän kuvan. Sali, voit sä tippua? Mihin me mennään oikeesti? Mä yritän tässä koko ajan vähän arvailla. Mulla on siis joka kerta, kun meille tulee jotain vieraita, on se meille kotiin tai ihan mitä vaan, niin entisenä urheilijana, niin pitäähän nyt jonkinnäköistä pientä. Joku pikku vedonlyönti on aina päällä meikäläisellä. Riini se ei voi sietää sitä tietenkään. Ja mullahan ei ole niinku voittaminen hirveän tärkeetä. Huomaa, voitan ylivoimaisesti. Ei ole ikinä ollut mitenkään hirveän tärkeä. Niin. Voin sanoa, että saattaa vähän kastua tänään, mutta että kun katsoo tonne suuntaan, onko mitään käsitystä, niin mitä tää voisi olla tämä aktiviteetti? Joo, arvasitte oikein, myönnän, on kyseessä suppailu. Joo. Suppailuhan on siis surffilaudasta vähän isompi lauta. Mm-hmm. Tai purjelaudan kokoinen. Niin me ollaan vastakkain, mä päätin sen silleen, että jos olisi niinku mies miestä vastaan, eli miehet, minä ja Niko vastakkain ja sitten käydään kiertää tosta yksi poju. Me tullaan Riinan katolla perässä. Käydään kiertää yksi. Jääkää te siinä. Hei, lähetään rannasta, kiertää yksi poju, tullaan takaa. Mikä yksi poju? Toi en mä tiedä vielä. Itse mä käyn näkö sitä. Niin, eli voittaja menee jatkoon ja sitten on finaali. Aha. Onko sä Sauli tehnyt tätä ennen? Ei meistä kukaan. Sä oot tehnyt. Okay. Joskus siis kerran kaksi kokeilla. Joo. Oikeesti ihan paljon. Käynyt joka päivä täällä harjoittelemaan. En oo! Joka aamu. Niin kuin mä sanoin, niin mulle siis tärkeintähän ei oo mikään muu kuin voitto. Että se on ihan sama, että onko hyvä vai ei. Mun taktiikka on se, että mä haluaisin pysyä sen laudan päällä. Et mä en tiedä, mä oon joskus niinku kokeillut surffausta ja siinäkin on niinku vaikea pysyä sen laudan päällä ihan niinku seisten. Ja sit kun kyseessä on vielä meri, missä on tommosia aikamoisia aaltoja, että tulee mielenkiintoista. Mut siis kyllä mäkin oon aika semmonen voiton tahtoneen, että en mä niinku hännille halua joutua. Että kyllä mä nyt haluaisin ton Kalleen helvetti piestä. Kuka voittaa? Minä. Mä voin sanoa, että tää ei tuu ole helppoa tää fucking suppailuhomma, kun tossa tulee vähän Joo. Mutta joutuu vähän uimaan Riinistä. Mun taktiikkahan tulee ole ihan selkeä. Erittäin hyvä tasapaino, nopeat jalat, kädet. En mä tarvi muuta. Kuka voittaa? No mun ja Kallen taistelus, niin kyllä mä voitan. Mut mä en sit tiedä Saulin ja... Tyttöjen kisassa, niin. Perään. Riini, sun vuoro. Mä minä. Mä en osaa uida, niin mua tietysti niinku vähän pelottaa aina olla vedessä. Mut mulla on yleensä, jos mulla on niinku liivit ja pelastusrenkaat ja muut renkaat, niin mä selviän kyllä.
Mähän en ole kilpailuhenkinen millään tavalla ihminen. Sulla ei mitään viettiä niin kuin tapella kenenkään kanssa tai kilpailla. Tai... Et se on Kalle, joka sen tekee ja mä en ole se. Ehkä siksi me ollaan yhdessä, en mä tiedä. Kalle saa aika hyvä kirja, mutta se lähtee kyllä niin kuin ihan eri suuntaan. Siis pitääks nyt kiertää tämä näin? Tää jamppa. Ei, se menee tuon ihmisten päälle, herra Jumala! Ei, nyt väistäkää! Hei! Apua! Kato Niko! Hienoa, rakkaan! Ei mitään toivoa teistä. Mitä se jatkaa? Ai se tulee tuolta. Aika paha. Yritin seistä, mutta oli niin isoja aaltoja, että ei pystyn. Kato. Mä näin mun tilaisuuden. Mä olin tulossa susta ohi. Joo. Mut mä en osaa, täällä ei voi kääntyä. Mitä kato, kun sä menit vaan ulkopuolelta, eikö vaan? Mitä huopaa välillä? Vittu, en tajunnut. Hei, tää vuoro. No eihän se on maailmanmestarille ikinä pettymys hävitä. Mut jos otetaan ihan minkä muun kilpailu vaan, niin se häviäis. Ootko sä ready? Paikoillenne! Valmiina lähä! Jalla! Kato! Tiinistetään hyvin. Saulihan on jumala, että vanha tekijä. Kyllä näyttäis vähän siltä, että Sauli vietä. Vähän näyttäis. Mä haluun nähdä tän käännöksen. Kato, nyt. Ei kun se tietää! Ei jumalauta. Kierrä se! Se tietää nyt. Kierrä se poiju! Kato, joudut tiskaamaan, jos se kierrä. Kato, riinistä ottaa kiinni. Nopee! Nyt saa kauhoa! Kauho! Vähemmäin! Nyt tuli Sauli! Siellä on mahdollisuus! Tänne päin! Ei sinne! Kato, kumpi voittaa? Kumpi oli ennemmin rannalla? Tää väärässä paikassa. Hyvä Sauli. Ani, mä joudun uudestaan. Me joudutaan uudestaan. Ei saatana. Mä en ole vielä uinut. En sitä voinut kääntää. Mä en saanut käännettyä sitä. Mä ammensin ja mä olin niinku, ei tää lauta käänny. Ja sit mä vaan ajattelin, että mä vaan haluun tonne. Vähän noloa. Jengi katso varmaan täällä, että mikä toi virtahepo tuolla on. Virtahepo? Onneksi mä tein sen ennen, niin nyt. Ei susta saa virtahepoa tekemälläkään. Nythän se oli semmoinen homma, että me voitettiin nuo alkuerät, niin näin se on. Mun se oli kyllä aika odotettua meiltä. Nyt on finaali. Kyllä. Totani, parempi voittaa. Ja joku veto päälle vai? Ei mikään veto, hyvät palkinnot on jo muutenkin. No niin, yes. Jemi. Samoin. Lähetäks sä meidän? No niin, paikalla käteen se. Tää on tasasta touhua. Tasatyöntö. Kato, ne menee ihan tasatyöntöön. Ei jumala. Ei, Sauli, kappale ihan vitu. Hyvin, sori. Mut kato, nyt tulee taistelu tuolla. Oi, ei se kaataa Sauli, niillä kaada Sauli jo. Sauli osaa nyt tän kyllä tän käännöksen paremmin. Kyllä se kamppailee. Tiukka kisa. Nyt on hei tiukka. Ei, kato tuota kautta. Kauhan saa! Se tietää Kalle paisut. Miksei ne tönä se toisiaan pois? Olisi paljon helpommalla. Taistelkaa! Tule! Eihän! Nyt! Äkkiä tänne! Hyvä Sauli! Kyllä nyt näin kävi, että Sauli voi. Se oli tavoite. Kiilasin silleen, että Kalle tiskuu. Yes. Mä voisin rupea sun valmentajaksi. Voin sanoa, että aika hyvä fiilis silleen, että mä oon voittanut maailmanmestari. Oli nimittäin ihan ryypärinä koko matka. Oli ja mä lähdin vielä alussa teki tonne sille. Meillä oli niin pitkää se, kunnes se aalto heitti sut nurin. Eikä sun karkas toi. Mitä siinä tapahtui?
sä vaan haukas sinne niin. Näin toi lauta ja sit sä haukas näin ja pommas sieltä oikein ylös. Hieno pyöräytys se oli, et jos sen saa hidastusta. Miten voi häviä? Mä en oo tottunut kans häviämään. Kalle, sen huomas kyllä. Hei, kiitos. Thanks. Kiitos. Kiitos Kalle. Hyvä Sauli. Kiitos. Pitäisikö meidän ottaa Riinan kanssa vielä, niin kisa, pääsee pidemmälle tonne. Kumpi pääsee lähemmäs Kannesiin? Joo, kato, Kannesi on ihan tossa nurkan takana. Hei, palkintoja jako. Palanderin riemulomalla voittaja. Valitettavasti en ollut minä tänään. Sauli Koskinen, onneksi olkoon. Kiitos. Kosta. Hei, huu! Yleisö, hei, huu! Apuone, huu! Thank you! Kissa, kissa. Ammuiset on loppi. Let's go, onne. Onne, mä vihaan. Häviämistä, mutta onneksi olkoon tosi. Hyvälle hävisi. Niin hävisi. Ja hei, tärkeintä on se, että kaikilla on hauskaa. Ja mun äiti aina opetti sen, että vaikka tulet vikaksi, niin kuitenkin hyvä yritys, niin se riittää. Näin. Ketään ei sattunut. Ei, kaikki säily hengissä. Yes. Mahtava, onnistuu. Tässä me ollaan. Onneksi meillä on tänään mutta aivan mielettömän nätti ilmaa. Meillä on jossain täällä meidän tiloksellahan on myöskin Kalle, mutta mä en tiedä mihin se on tällä hetkellä jäänyt, mutta toivottavasti se on vielä paikan päällä. Pakko ottaa, täällä on niin hienot maisemat oikeasti. Tuolta tulee mun armas aviomies. Kato, ihan turha purona. Mä tiedän mitä se nyt tekee. Oi vittu! Bienvenue chenou, eli tervetuloa meille. Huomatkaa, mulla on viekin tää pokaali kädestä. Tähän, niin se on kasvanut nyt sen jätäkin. Joo, mutta se on mun mielestä tällä kertaa erittäin ansaittu. Silloin, kun joskus menee nippanappa voitto, mutta toi oli hieno voitto. Oli. Mehän oltais vielä soutamassa siellä, jos... Me saatamme... Mitä te nyt jaksaa veohaa vielä siellä kilpailussa? Fänniks vähän se. Ei yhtään. Ei hirveen vähänkään. Ei mua, niitä käydään lävitse. Ei, niitä käydään läpi. Vain aina silloin, kun mä voitan, niitä voidaan käydä läpi. Aina katsotaan uudestaan ja uudestaan. Niin videolta, joo, kyllä. Hei, mun mielestä on mahtava olla täällä teidän luona. Ja siis tää on ihan jäätävä hieno tää maisema tässä. Ole. Skippis. Hirveen kiva kämppä teillä. Eiks oo? Oo. Siis ollut kyllä niinku oikeesti ihan sairaan hauska päivä. Mutta tää oli ehkä parasta se, että mä oon kerennyt niinku miettiä. Niin ja sit, niin mä sit jotenkin kun tässä sellaista. On niinku se, että tehdään niinku ohjelmaa ja näin, mutta ei niinku kertaakaan ollut semmonen olo, niinku, että kuvattais jotain tietysti TV-ohjelmaa tässä samalla. Siis tuntuu, että mä oisin tuntunut noin kuunnit koko ikäni. Et just semmonen, että sä tapaat sun vanhat kaverit ja silleen niinku, hei paralla, mistä teille menee, miten menee nytte? Mut mä kyllä vähän, tiiäks mä huijasin siinä. Tai mä huijannut, mutta siis... Mä nyt kertomaan. Mä valehtelin rehellisesti, että mä en oo ennen suppaillut. Niin sanoin. Vaikka mä oon kyllä. Kun mä haluaisin voittua. Okei, mulla meni siihen suppailun kanssa vähän hassusti, kun me lähti sinne Kannesiin se mun lauta. Mutta onneksi lähti myös Nikolla. Mä oon italialaisen ruoan ystävä. Mä oon niin paska asettelemaan, tää on vaan tässä tähän ongelma. Mä olis tarvinnut mun vaimo jeesii tässä pikkasen, mutta kun silloin toi naama. Mutta kun on tämmönen kuvan kaunis niin kuin minä, niin tää on niin helvetin paljon helpompaa täällä. Tota ei muuten vittu käytetä sitten. Näyttänyt heilläkin on niin ollut kivaa niin meidän kanssa, että toivottavasti on ollut, että sit jos se ei ole, niin ainakin hyvin esittää. Hyvin. Mä odotin, että mä näen semmosen kundi, joka on niinku, tiedätkö sä, onhan sillä makea kroppa, siis sehän on niinku tatska, että kaikkihan niinku tekee semmoista macho-efektiä, mut sit se oli kuitenkin semmonen niinku naapurin poika. Mun mielestä niin Kalle ja Riinan parisuhde, mun mielestä ne on ihan semmosia niin vastarakastuneita. Niin, ja eks mun mielestä ne voi sanoa toisinansa ihan mitä vaan. Ne on aika härskit jutut. Joo, aika härskit jutut. Ja Sauli on niin kuin, sehän on niin hurmaava. Varsinkin se Riina. Varsinkin Riinalla on koko ajan kuule
se mielessä. Oh. Siis mä voisin tuijottaa niitä Saulin kasvoja tiedäksä, niinku tunti tolkulla. No, korvat puoltaa siinä nuorella pojalla kuin vieressä. Oh. Vaan niinku katsoa ja hän voisi tehdä ihan mitä lystää ja mä vaan niinku, voisin vaan niinku, wow, my God. Matti laittaa lähden kyllä tuohon ihan kauluspaitaa päälle ja kuule vähän parempaa seppälää. Se hiukset kato kun alkaa. Voi hette. Miksei hän voi olla hetero? Harmi meille naispuoleisille tässä kohtaa, mutta... Ja periaatteessa mäkinhän on naimisissa kuitenkin ihan onnellisesti, eli ei mun tässä tarvi ihastua, mutta musta on kuitenkin kiva niin kun, tavata tämmöisiä ihmisiä, joihin voisi ihastua, jos he olisi heteroita ja jos olisi itse sinkku ja olisi jopa nuori. Että eihän tämmöiset nelikymppiset vanhat haahkat nyt ei näin hirveästi tuossa nyt pyöri. Kun on tämmöinen normaali, raavas suomalainen mies, en tiedä sitä raavauksesta nyt niin paljon mitään, mutta että sit kun sulla on tommosia niinku hyvännäköisiä jätkiä, niin kyllähän se vähän voi vetää paidan pois tossa biitsillä ja sitä niinku sixpackia ja kaikkea, niin kyllä se vähän riippuu. Hei, skool! Skool, kippis! Kiitos, että olette täällä. On ollut mahtava päivä. Kiitos, kun kutsuitte meidät tänne. Riemulomalle. Oh. Hei, nyt mä haluaisin tietää vähän lisää. Me puhuttiin lounalla siitä, että mitä te olette niinku, tavanneet toisen, eli BP-talossa. Mutta mitä se niinku, eka tapaaminen, oliko teillä joku fiilis toisesta jo etukäteen vai... Sehän oli rakkautta ensi silmäyksiä. Niin, sitä mä ajattelin just, että oliko se näin. Tietysti sehän oli vähän epäreilu tilanne mun kannalta, koska Saulihan oli siellä jo. Ja mä tulin kuukauden myöhemmin, että mähän periaatteessa tiesin, minkälainen tyyppi Sauli on. Koska mä olin seurannut kuitenkin telkkarista. Sitten mä katsoin, kun mä olin ollut kuukauden talossa, sit aukesi ovet ja siellä tuli niinku Niko sit sisään, niin sieltä tuli semmoinen niinku hip-hoppari. Hän ihan pomppi sisään. Kunnon semmoinen. Joo, silloin oli kyllä oli isot housut. Ja värei oli. Oli jumalan siis hyvä. Vuosi oli 2007. Eli siellähän joo. Se on ollut ihan niin kuin in juttu. Mikä teidän fiilikset oli toisestanne silloin, kun te tapasitte? Ensimmäisestä kerrasta lähtien, kun mä kuulin, että Sauli oli lopettanut työnsä ja lähtenyt BB-taloon. Ja mä tiesin, että siinä on niinku, että toi on niinku mun miehiä, tiiätsä. Mä olin silloin Spirit Storella töissä, siis ihan vaatekaupassa. Siis mä vaan niinku rakastuin siihen semmoiseen niinku henkilöön, että kuka tekee tolleen. Moi duulu. Niin mä olin silleen, että jes, toi on mun mies. Kun mulla ei ollut vaihtoehtoja silloin, kun mä olin siis duunissa. Ja mä en voinut niinku duuniin periaatteessa kertoa sitä, että mihin mä oon menossa. Mutta mä muutenkin halusin lähteä sieltä pois, niin sit se oli jotenkin joku helppo ratkaisu. Että oli semmoinen niinku vapauttava fiilis silloin mennä sinne. Mut mä niinku siitä... Mistä sä tulit jostain kassalta suoraan vaan? Mistä sä tulit? Mä olin Anttilassa. Niin Anttilassa. Anttilassa kassalla. Oliko sieltä vaikea lähteä? Oli siis hirveän vaikea oli. Niin siis se olisi vieläkin siellä, jos et se olisi lähtenyt. Varmaan se oli helppo paikka olla. Siis olisiko sulla sun nykyistä vaimoa, jos et se olisi lähtenyt? Sanoppa nyt ihan rehellisesti. Ootko sä käyttänyt julkisuutta hyväksesi? Häikäilemättömästi. Niin, häikäilemättömästi. Mä oon ainakin. Näinhän siinä vähän ehkä on no käynyt. Mä sanoisin, että ei sul kyllä varmaan, et sais varmaan Sofiankaan, ei varmaan se julkisuuden ei, takia, mutta mä kyllä vähän sitä mieltä, että kyllä niinku aina niinku asia johtaa sit toiseen. Mm. Niin sehän on aika normaalia niin. Tietysti. Mehän keikkailtiin ja näin ja sitten niin. Meidän oli... Meidän edelliset seurustelut, suhteet, ne oli kyllä ihan sit, melkein niinku... Nehän karjutu siihen, nehän kun lähdettiin keikkoja tekemään. En mä oikein tiedä, sit oli vaan, että me oltiin joka viikonloppu niinku 2 vuotta. Ja meillä on ollut viikonloppu hirveästi. Mm. Ainakin vuoden me oltiin niinku vuoden puolitoista ihan siis putkeajana niinku jossain sun just kanssa. Just näet, niin. Kesät siellä Turkissa, niin onhan se nyt vähän niinku eteen... Niin, te olitte siellä, niin matka-oppa, niin tietysti joo. Siis me tehtiin hirveästi lapsien kanssa, me tehtiin nuorten kanssa. Voitko se, me ollaan siellä ravintolaan. Eikö hilariushiiri, muistatko niitäkin juttuja? Joo, siis ihan lapsille. Ja siis oikeesti niinku... Ihanaa, voi vitsi. Mut mä voin sanoa, että hittonen tuli ne hilariushiiran ne laulut. Kyllä, me ei pysty... Ulkoa, no niin. Osaatteko enää mitään niitä? Sanoin, että hilariushiiri on vähän sellainen kuin punainen vaate täällä hetkellä. Ei mitään vaalussa. Hilariushiiri. Siis selvinpäin olitte vetään tollaista. Joo. Miten
tosi TV-tähdeksi tullaan? Mitä se vaatii? Silloinkin, kun me oltiin, niin kuitenkin oli reality-aikakauden semmoista aika alkua. Niin. Että mehän ei oikeasti tiedetty, että mitä tulee niinku tapahtumaan. Mm. Eikä kukaan ollut tehnyt niinku sen jälkeen semmoisia juttuja. Mm. Niin ei me sitä suunniteltu. Että ihmiset niinku vaan, se oli ehkä se päällisin, tai se, sen takia ne tykkäsi niinku meistä, koska me oltiin niinku ihan tavallisia. Niin. Ymmärrätkö, mitä tarkoitan? Silleen niinku, että ihmiset oli silleen, että toi voisi olla mun joku kaveripiiristä joku niin. tyyppi. Niin, ja ihan tavallinen. Silleen, niin kuin. En mä jotenkin ikin pitänyt sitä niinku hirveästi niinku semmoisen niinku työnä. Hei, anteeksi. Palatakseni vielä siihen, kun sanottiin... Mulla on rukola pitkin hampaitten ota päälle. Pois. Ei, jos se on hyvä, näytä. Onko? Kato. Ei, no ei näy mitään. Ei, sulla on joku tossa nenässä on joku roska. Keskimmäisessä on. Ja sitten tuossa seuraavassa. On keskimmäisessä ja seuraavassa on tuo hampa. No ei, kun sulla ei ole missä. Joka hampa. Se on turha puru luukki. Ei ole, ei ole. Ei, kun mä haluan palata siihen, kun sä kysyit alun perin sitä, että mikä meissä oli silloin, että me tykättiin niinku... Tai miksi me niinku... Niin. Mm. Tai että miten me ajauduttiin niinku silleen, että hengattiin niinku niin paljon kimposti. Niin. Sekin kertoo jotain, että kun me mentiin keikoille, mentiin ravintolaan, niin me ei ikinä pystytty ottaa jotain toista ruokaa, kun toinen tuli tää, vaikka carpaccio, ja sit mä oon ottanut jonkun muun, niin mä oon sille tarjoajalle sen jälkeen, kun sä ettei mene näin. Anna mulle kesä carpaccio. Silleen niinku, ei vaan, ei, oli sellainen pakkomielle. Joo. Ei pysty, ihan, koska ateriakateus on ihan hirveä. Ja, se oli niinku ja meillä oli aina se, että me ei niinku... Siis silleen me päätettiin loppujen lopuksi aina yhdessä, mitä me syötiin. Eikä. Ei otettu ikinä aina samat. Erikoinen fetis. Mutta sekin oli jännä, kun palataan vielä tuonne PP-aikoihin sun muuta, niin siis meistä niinku Nikonkaan niinku ihmiset niinku teki tämmöistä ajatuksia, että me ollaan niinku pari. Tai jotenkin, vaikka me ei oltu pari, mutta meistä on YouTubesta niinku semmosia niinku rakkausvideoita, niinku 5 sivua ja semmosia niinku love storeja. Ja ihmiset vaan fantasioi siitä, että me ollaan niinku pariskunta. Niin. Aika jännä. Ei me ole. Teillä on ollut ihan selkeästi tosi niin kuin läheinen ystävyys. Niin onko teillä ollut sitten jossain vaiheessa niinkin, että niin kuin, siinä tulee jonkinnäköistä mustasukkaisuutta? Esimerkiksi jos sä seurustelet jonkun kanssa tai että hän alkoi seurustella jonkun. Niin onko siinä ollut jotain semmoista missään vaiheessa, että, niin kuin, että nyt on vähän niin kuin jättää mut? Kumpi? Se nainen vai? En ole ikin kokenut semmoista niin kuin minkäänlaista mustasukkaisuutta tai sellaista. Onko joku tämmöinen? Että joku olisi Niko vienyt multa. Ja mun mielestä tää kertoo aika paljon silloin esimerkiksi Niko ja Sofia meni kihloihin. Meni kuulla. Tää on oikeesti hauska. Anna tulla. Joo, niin ei vietti kihlaisia, on ottanut hotellihuoneen kämpistä. Ja sitten teillä oli siellä niin romantik. Ja sit lähti ulos ja sit mä liityin jossain vaiheessa seuraa. Ja sit olitte menossa viettää teidän kihlaisyötä sinne hotellikämpiin. Niin mä heräsin noitten välistä. Ja Niko sanoikin, että oli niinku paras ehkäisy. Mä sanoin, että joo, ei kuule. Oh. Mut siinä mä ajattelin sit niinku kolmista ja miettii, että mitä selvettiin tässä joo, nyt tapahtuu. Mut mä lähdin silleen siitä sen verran aikaisin pois, että heillä jäi kumminkin se 30 minuuttia varmasti. Kyllä se oli hirveen lukselmaa. Niin sä niinku laskelmoit. Kysin sit. No se on oikean ystävän merkki tietysti. Onko sulla ollut koskaan niinku, tai siis mä tiedän naisena, että... On niin, mulla ollut tyttöystäviä. En mä sitä kysy. Ai ja. Ei, mun kysymys oli se, että... Ja esimerkiksi niinku naisena mä tiedän, että joskus on hirveän vaikea, niinku, jos on hyvännäköinen. Jos mä haen vaikka duunia, niin sit kaikki ajattelee, että ei hyvännäköinen mimmi voi olla niinku fiksu tai... Ei toi ole uskottava välttämättä. Ja mä oon puhunut monen hyvän näköisen naisen kanssa, joka sanoo, niinku, että ihan oikeasti ensinnäkin A, naiset, toiset naiset vihaa sua. Siis eihän mullakaan ihan, ei vitsi, aina kun mä menen baariin, kukaan ei puhu mulle. Että ainoa, joka mulle tulee juttelemaan, on se ihmeellisen näköinen urpo, joka on oikeasti, sä mietit, että niinku, sillä ei oikeasti viiraa päässä ja pahasti, kun se tulee siihen jotain höpöttä. Ja sit yksi mimmi sanoi tossa niinku, pari kuukautta sitten aika osuvasti, aivan törkein hyvän näköinen mimmi vielä kaiken lisäksi, ei ole suomalainen edes. Niin se sanoi mulle, että jos sä meet ulos, niin se sanoi, että niinku, semmonen mies lähestyy, jolla on kaikkein eniten munaa. Et silloin oikeesti niinku, sen itseluottamus on tosi niinku, huipussaan. Mutta niitä jätkiä on tosi vähän. Kun ei kukaan uskalla lähestyä, kun ajattelee sillä tavalla... Niinku, saa pakit. Niin, saa pakit. Tai, et, niinku... se taktiikka, mitä mä käytin siellä rukalla silloin aikanaan, niin mä annoin sen kato vähän aikaa läähättää. Läähättää? Joo, en mennyt, näytin juntilta, suomalaisilta. En mennyt ollenkaan siihen, mutta pikkusen kävi aina vähän tökkäsemässä siihen.
Plus kylkeen. Suojakännit. Näin kuvin näihin tunnelmiin. J'étais un charmeur solitaire, toujours à courir. Anna mä katso sitä palkintoa. Tota niin, tämähän oli ihan... Onneksi olkoon. Kiitti. Oli tosi hieno juttu, voiti. Aha. Joo. Käy haiskeleita tuolta uima-altaista huomioon. Pidä kädestä. Liina-Maa ja Kalle Palander erosivat riemulomalla Palanderilla kuvausteen takia. Ai! Nuuskapalleroita, mitkä on pyöritetty valmiiksi. Tässä on vähän pienempi piitti. En olekaan pitkä aikaa ollut ranskalaisessa vankilassa, niin voisi käydä. Kyllä nettiin, googlaat avioerohakemus. Ne mä oon täyttänyt, don't worry, parikin. Kyllä mä sen tiedän, miten se toimii.